Tällä kertaa ranta on lähellä ja avunhuudot kuullaan. Tämä pelastaja ei ole ensimmäistä kertaa vakavalla asialla, joten seuratkaa tarkoin hänen toimintaansa. Kylmä harkintakyky ja varovaisuus on pyrittävä aina säilyttämään. Ei hyödytä hyökätä tyhjin käsin avannolle, sillä kerran murtunut jää ei enää kestä avannon lähellä. On tavoitettava jotain kättä pitempää, seiväs, laudanpätkä, köysi, jopa paremman puutteessa oma takkikin ovat avuksi. Avannossa olijaa rauhoitetaan, maltti säilytetään ja viisaasti apuvälineitä käyttäen suoritetaan pelastustoimet ja hivuttaudutaan rantaa kohti. Vielä senkin jälkeen, kun avannossa ollut on saatu pelastetuksi, on hänen tilansa vaarallinen. Jääkylmä vesi on hänet jäykistänyt ja lieväkin pakkanen jäätää hänet pian. Siksi nopeat toimenpiteet ovat aina tarpeen. Peilikirkas jää on houkuttelevaa, mutta samalla siihen liittyy vaaran uhkaa. Jäällä liikkujalla täytyy olla jään tuntemusta. Tulee muistaa, että virtapaikoissa jää on heikkoa vielä kauan sen jälkeen, kun se laveilla sevilillä kantaa. Jos useampia henkilöitä vajoaa samalla kertaa heikkoihin jäihin, tulee toimia harkitusti ja toinen toistaan auttaen. Nämä pojat selviytyvät kylmästä kylmystään hyvää malttia osoittaen. Tässä tapauksessa jääkiekkomailaa hyväksi käyttäen auttaa urheilijapoika ystäväänsä ja molemmat selviytyvät vaarallisesta tilanteesta. Kun avannossa olijat ovat päässeet kantavalle jäälle, eivät he heti saa nousta seisomaan, vaan on kierittämällä ja konttaamalla, mailaa tai muuta apuvälinettä hyväksi käyttäen, koetettava paino levittää laajemmalle jääalueelle. Eihän tuo jää märkää miestä kannata, kun kerran on kuivan alta pettänyt. Nyt kotiin ja pian, sillä kylmä kangistaa nopeasti. Jään pettäessä on tietenkin pyrittävä lujaa jäätä kohti, siis sinne päin, mistä on tullut. Ensin on hakattava nyrkeillä ja kyynärpäillä jäähän railoa niin pitkälle, kuin se hyvin menee rikki, ja vasta vahvan jään saavutettua hivuttaudutaan jäälle. Tätä jäälle pääsyä auttaa suuresti jokin teräase, puukko, naula, suksisauva tai oikeat jäänaskalit. Näillä saadaan tukeva ote jään pinnasta. Erikoisesti on syytä varoa virtaisia paikkoja, salmia ja joissa keskikohtaa, viemärien laskupaikkoja ja jokien suita. Ja jäällä liikuttaessa pitää paikkansa sananparsi, parempi virsta väärää kuin vaaksa vaaraa. Tämä varovaisuus ei ole arkuutta, vaan viisautta.